Hello Ray ja hukkuva Jack. Mä ajattelin, että mä tekisin ystävänpäivän kunniaksi sellaisen treffimeikin silleen, tiettäkö näin saat munaa, koska no, vaikka Suomessa juhlitaan ystävänpäivää, niin kaikki larppaa amerikkalaisia Suomessa, joten se on niinku Valentine's myös täällä. Mutta tosiaan niin hauskaa kuin glitter, musta huulipuna, yms onkin, niin yksinkertaisia olentoja saa hypnotisoitua paremmin yksinkertaisilla tekniikoilla, mutta mä en jaksa sellaista nysväilyä, joten mä päätin, että mä teen nyt kaiken ns. Päinvastoin. Mutta mä kerron, mitä teidän pitää tehdä, jos te haluatte saada sitä hyvää kautta keskinkertaista. Joten aloitetaan. I'm feeling good. Mulla on mun Yves Rocher ilmaiskylpytakki päällä. Tää aivan niinku mätänä ja homeessa. Just like me. Mulla on mun tukka märkänä. Just like me. Mulla on mun toinen tukka märkänä. No ei jaa. Kaikki tietää, että musta on ihana olla semmonen impressionistinen lutka. Että tiedättekö, siveltimen verot näkyy ja näin poispäin. Mutta siinä vaiheessa, kun sä oot menossa tapaamaan sun ehkä tulevien lasten isää tai yhden yön kikkelinpidikettä, niin se ei oikeastaan käy. Ja tiedättekö miksi? Koska miehet ei pidä siitä, että sulla on meikkiä. Ja kun ne sanoo ei meikkiä, niin ne tarkoittaa sitä, että sulla pitää olla ruskea smokey eye. Ja sä varmaan mietit siellä, että eikö treffeillä pitää olla niinku oma itteensä? Ja siis vastaus on ei. Kukaan ei pidä susta, kun sä olet oma itsesi. Koska silloin kun sä oot oma itsesi, sä piereskelet, sä saat hermoromahduksia, sä sanot kassatadille oudolla tavalla, että sä et tarvi kuittia, koska se on eka asia, minkä sä sanot sinä aamuna. Treffeillä sä oot vähän niinku se tuotteen myyjä, ja sä myös olet itse se tuote. Sä oot niinku oman seksielämäsi Steve Jobs, joka yrittää myydä yksinkertaista tuotetta yksinkertaisille ihmisille. Ja tiedättekö, vähän samalla tavalla kuin Apple ottaa aina kaikkia Samsungin ominaisuuksia ja esittelee ne uutena, niin säkin varmaan kerrot muiden vitsejä ominas. Ja mä laitan tuttuun tapaan paksun meikkipohjan, mutta sillä ei loppujen lopuksi ole mitään väliä, että kunhan sä laitat jotain. Että miehet ei oikeastaan taju, onko sul paksu meikkipohja vai ei, koska sä voit huijata kaikki sellaiset ihon luonnolliset elementit sit tuotteilla. Et jos sä haluat niinku oikein pistää maalaten, niin sä voit tehdä sen siinä meikkipohjassa. Mutta jos totta puhutaan, niin tää meikkipohjatuotteiden tämmönen eksessiivinen käyttö on vähän tuhlausta, koska tähän päälle kuitenkin tulee kaikki seksihiki sun muut lapsentekonesteet. Mutta toisaalta me eletään kulutuskulttuurissa, joten kuule, anna mennä tyttö. Mut joo, mä laitan ihan sikkenä kontouria, koska tää on vähän niinku naisen pulisongit. Miehet ei tykkää, että on täällä posken sivut ruskeana, mutta kuulkaas. Jos sä haluat olla true treffi-ammattilainen, niin sä voit tällain beikkaa myös sun suun ympäryksen. Niin sitten, tiedättekö, kun sun meikki voide sillä mätänee siinä illan mittaa, niin se ei lähde sillä ekalla lipasulla sen miehen suuhun. Kulmilla ei oikeastaan mitään väliä, kunhan ne on mitkään epätavalliset tai ernokulmakarvat, mutta sun kohde ei tuu tunnistaa, että onko sun brows on fleek vai on the ass cheek, koska siis ne ei vaan taju. Ne ei näe sitä eroa. Ne vaan näkee, että sulla on kulmat päässä. Yksi mun tuttu kerran, se rupesi tekemään sen kulmat ihan hirveällä tavalla. Ja heti sen jälkeen se ryhtyi seurustelemaan. Joten niin kauan kun te uskallatte olla ihan vähän rumia ja niin kauan kun te vaan uskotte itse omiin kulmiinne, niin ne kelpaa myös sille miehelle. Eli teidän kulmien ei tarvi olla täydellisiä, koska liikatäydellisyys pelottaa miehiä. Sä et halua olla miesten mielestä pelottava. Mutta koska mä en itse allekirjoita näitä patriarkaalisia ohjeita, niin mä teen mun kulmista ihan vitun living. Tiedättekö, nämä kulmat tulee näyttää siltä, että nää on just hypännyt benji-hypyn ja ne on varannut matkan Balille. Nää elää täyttä elämäänsä. Siihen elämään ei mahdu ketään muuta. Ja kulmista mä tein tällaiset toukat, totta kai. Jos mä olisin halunnut olla vielä enemmän semmonen anti-Valentine, mä olisin kaartanut ne todella tällai, että mä näyttäisin mahdollisimman vihaselta. Mutta nyt mulla on vähän tämmönen neutraalin kysyvä ilme, että mä en ole varmaan, jos mun nenäkonto on vinossa, mutta mä en ole tänään miellyttämässä yhtään ketään, joten mä ajattelin kuitenkin sen verran mennä tämmöisellä Valentine's-teemalla, että mun posket on pinkit ja mä laitteen myös mun highlightista pinkin. Koska pinkki yhdistetään aina pissismiin ja mitään miehet ei vihaa enemmän kuin pissiksiä. Minä taas kannan mun pissis kruunua ylpeydellä, joten
Ja sitten silmämeikki. Sitähän ei tosiaankaan saisi olla paljon, joten mä laitan sitä aivan vittuna. Mutta jos sä itse päätät mennä tämmöiseen niin mieshoukutusmeininkeihin, niin oikeasti maksimissaan 2 suht neutraalia luomiväriä ja sitten ripsaria. Oikeastaan tärkeintä on kuitenkin se, että sä sit räpyttelet niitä ripsiä, tiedättekö, siihen tahtiin, että sä näytät vähän siltä, että sä et aivan täysin tajuu, mistä on kyse, mistä te puhutte, että se mies pääsee niinku pätemään ja selittämään ja tuntemaan olonsa älykkääksi. Ja mielellään vedenkestävää ripsaria, koska jos sun silmät alkaa vuotaa, koska spitit tai jortikkaa niin syvälle suuhun kuin uppoo, tai koska kyyti on niin hyvää kautta huonoa, niin ettei ne lähde, tiettekö, leviämään. Mutta muista, että sun syy itkeä on validi, ja niin oot sinäkin. Mä nyt oikein lunttuan menemään, joten mä laitan oikein semmosen tumman smokey eyen. Ja sininen voisi olla se juttu, koska sininen luomiväri yhdistetään aina Anna Nicole Smithiin. Ja jos on pienikään mahdollisuus, että joku rikas, vanha ja arkkusaa maksanut ukko haluaa kustantaa mun koko elämän, koska se on yhdistänyt mut sinisen luomivärin kautta Anna Nicole Smithiin, niin mä otan sen mahdollisuuden. Kaikki punaiselle, koska punainen on rakkauden väri. Tai oikeastaan kaikki vihreälle, koska vihreä on rahan väri. Toisaalta euromaassa violetti, koska 500 € seteli. Ja glitter on aivan must, koska jos sä menet päivässä aikaan treffelle ja sulla on niinku jynkyntä glitteriä, mitä vaan löytyy sun naamassa, niin kaikki katsoo, kun sua on hullua. Ja katsokoot, koska mulla on ainakin henkilökohtaisesti joka päivä menossa hullut päivät, eli tavaraa aina alennuksessa saatat joskus nähdä kummituksen. Glitter on glamouria ja miehet vihaa glamouria. Niiden versio glitteristä on se, kun ne maalaa johonkin jääkiekkopeliin naamansa sen joukkojen väreillä. Ja lineri sä voit laittaa aika paksustikin, koska jostain syystä eyeliner on semmonen, no jaa, ahaa, ihan sama juttu miehille, että ne ei koskaan tajuu mistään muusta meikistä, paitsi ehkä huulipunasta, että mitä siinä on meneillään, mutta eyelinerin ne tajuu. Eli sä voit vähän niinku hämätä sillä, että sä laitat eyelineria, ja sitten ne näkee vaan sen eyelinerin, mutta niinku ne jotenkin tajuu sitä kaikkea muuta meikin määrää. Eli jos sä haluat laittaa tosi paljon meikkiä, niin laita vaan kaikkea mahdollisimman neutraalia, mutta sitten laitat sen eyelinerin, ne kiinnittää vaan siihen huomioon ja katsoo, että sillä on eyelineri. Jos haluat olla houkutteleva kohde semmoiselle geneeriselle heteromiehelle, niin sitten sun tekoripset saa olla maksimissaan volyymiä Ardellin Demi Wispies. Eli toisin sanoen niiden pitää olla niin turhat, että niiden laittaminen suorastaan vituttaa. Ja koska minä olen tämmönen anti-valentine, niin mä laitoin niinku tämmöset jytkyt, mitä kaapistani löysin. Tiedättekö tämmöset kunnon piikit, että mä voin sohia miehen silmämunat rikki ja nyppiä sen häpykarvot samalla kun ollaan tosi toimissa, koska kyllähän niidenkin pitää siinä vähän kärsiä. Ja huulipuna taas. Treffeillä punainen ja kaikki muut tämmöiset kirkkaat värit on ehdoton no-no, koska jos sä haluat oikein niinku pistää imien, niin nehän kuule leviää siellä ympäri sut suupieliä. Toisaalta, jos sulla on kromosomeista tai jostain muusta johtuen vähän eksessiivistä parrankasvua, niin se sun suun ympärille leviävä huulipuna saattaa silleen counteractaa sen sun kelloviden sängen kanssa, jonka jälkeen sä voit laittaa concealeriin sen sun korrektatun suunpieluksen päälle, jos olet oikein ninja. Eli periaatteessa saattaa toimia vähän liian riskaapeli, joten suosittelen menemään semmoisena nakuhuulena. Itse tosiaan mä voisin semmosena antiromanttisena henkilönä tässä tänään laittaa just jotkut vihreät huulet tai jotain, mutta vastoin mun kaikkia odotuksia tästä silmäluukista tuli todella kiva, joten mä en nyt halus pilata tätä millään niinku pelleilyllä. Mutta koska mulla on jo tässä poskissa tätä vaaleanpunasta, mä haluan nyt jollain tavalla toistaa tätä teemaa ehkä, niin mä voisin tehdä semmoset oikein vaaleat kylmänpinkit huulet. Tiedättekö just semmoset, että jos mä kävelen vastaan, niin te kuiskaatte teidän kaverille, että kato tuolla ämmällä on aivan saletchihu. Ja te kyllä todellakin haluatte kiinnittää teidän meikin johtuen mahdollisesti tulevasta toiminnasta. Ja tukankaan ei oikeastaan ole mitään väliä, laita se miten sä normaalisti ehkä laittaisit sen, että miehiä oikeastaan kiinnostaa vaan se, että sulla on ylipäätään tukka päässä.
Ja älä todellakaan laita perukkia, koska sit se kiva se lähtee H-hetkellä irti ja sit se teidän perukkiverkollismaannuttama tukka työntyy sieltä ulos. Mutta koska mä teen kaiken päinvastoin, niin mä alkan laittaa perukin päähän. Ja hei, tässä mun kuinka todellakaan saa miestä, mutta oikeastaan parempi niin look. Toivottavasti pidit tästä ja ihan sama kummalla tyylillä päätit mennä tähän päivään, niin onnea matkaan ja hauskaa ystävänpäivää kautta mitä lie panopäivää. Olkoon onni teille myötä. Kiitos kun katsoit tämän videon. Jos pidit tästä, niin kommentoi alas jotain kivaa. Ja tsekkaa myös nuo tuosta. Me näemme taas pian. Hei, sähän oot se sänkysankarin tytär.